Tänään grillivinkeissä raaka-aineena broileri. Leikkaa kesäkurpitsasta vinoja noin 2 cm paksuisia viipaleita, ripottele päälle aromisuolaa tai grillausmaustetta. Leikkaa vuohenjuustosta noin 3 cm paksuisia paloja. Mausta ohutleikkeet grillausmausteella. Grilla ohutleikkeitä noin 10-15 minuuttia, kääntele usein, ettei pinta pala. Grillaa samalla kesäkurpitsa ja ananas. Käytä grillissä vuohenjuusto niin, että se saa väriä pintaan, varo polttamasta leipää. Nosta lautaselle ensin leipä ja sen päälle ohutleike vuohenjuustolla. Lisää ananas ja kesäkurpitsa viipaleet sekä paholaisen hilloa vuohenjuuston päälle. Tarjoa salaatin kerran. Helppoa ja hyvää!